Kääriä on Suomen Euroviisu-edustaja 2023. Cha-cha-cha vei megapisteillä ja Kääriä on nyt kaikkialla. Kääriä on ilmiö, joten nyt tutustutaan paidattomaan riehujaan. Moi, mä oon Katri, Yle X:n musiikkitoimittaja, nyt ollut myös UMK-musiikkitoimittaja, eli tiiviisti UMK-meiningeissä mukana. Tää näin musa-aiheista sisältöä luvassa. Kerro, mitä ja mistä musiikkiin liittyvästä just sä haluaisit tähän videoon. Nyt kaikki tietää Kääriän, mutta millaiset jutut artistiin on vaikuttanut matkan varrella? Mitä tapahtui vuonna 2015, mikä sit muutti kaiken? Entä mitä Kääriä on ite mieltä voitostaan? Huom, tärkeä tiedotus. Katso tää video kokonaan, koska kyllähän se Kääriä itekin tulee käymään. Kääriä, kärtsäri, paidaton riehuja, mut kuka on arkikääriä? Eli Jere. Jere Pöyhönen, syntynyt 93, on viettänyt suurimman osan nuoruudestaan Vantaan Ruskeasannassa. Pienenä Jere oli kuulemma vähän silleen vauhdikas ja villityyppi, joskus jopa kuulemma vähän ilkeä, kun on pitänyt esittää kovempaa kuin on. Mut nykyään rauhallinen kaveri, joka tykkää muun muassa söpöilemisestä. Ja aina ollut sisäisesti mammanpoika. Jere kertoi, että on kasvanut ja löytänyt kuka on ja nykyään uskaltaa olla oma herkkä itsensä. Esilläolosta ja esiintymisestä Jere on nauttinut aina. Kotona isä soitti lapsille kitaraa ja levyjä ja Kääriä innostui veljen kanssa musiikista. Veli soitti kitaraa, Jere soitti rumpuja. Pikku Kääriä harrasti pitkään myös jääkiekkoa. Kääriä arvioi, että oli about silleen 3, kun meni 5-vuotiaan veljensä kanssa kiekkokouluun. Jere vietti vapaa-aikaansa silleen 19-vuotiaaksi asti jäähallilla. Kääriä on kuvailu itseään metallimieheksi ja fanittaa Rammsteinia. Ihan on tatuointikin todisteena. Yläasteella räppi tuli mukaan kuvioihin. Kääriä alkoi treenailla freestylea englannin tunneilla. Sitten löytyi Fintelligence, löytyi Eminem, Gorillaz, Steen 1. Kuulemma todellinen hurahdus tapahtui, kun SMC Lähiö-rotat julkaisi 2009 biisin SMC Hood Rats. Se inspiroi Kääriää kirjoittaa ekat omat riimit, jotka muuten syntyi Cypress Hillin Illusions-biisin taustan päälle. Vitsi kun ton pääsis jostain kuulee. Jere kirjoitti tekstejä huvikseen ja mukaan lähti tuottajaksi Aleksi Nurmi, joka on siis sieltä alusta tähän päivään asti vastannut Kääriän tuotannosta ja on tuottanut myös esimerkiksi Töölönketterää, Sonia ja Adiel Haslaa. Kaveriporukas alettiin tykkää siitä, mitä Kääriä teki, ja kaverit yllytti ja kannusti musan tekemiseen. No mut sit lopullinen käännös tapahtui vuonna 2015, mutta toisenlaisesta syystä. Jere joutui sairaalahoitoon ja se pysäytti. Jeren paksusuoli poistettiin ja tilanne oli tosi vakava. Siinä sit Kääriä päätti 2 asiaa. Keskittyä siihen, mikä elämässä on oikeasti tärkeää ja tehdä musiikkia tosissaan. No 2016 julkaistiin sit Kääriän debyyttisinkku Urheilujätkä. Ja siitä eteenpäin on tullut sinkkuja, peliä EP ja fantastista albumia. Loppuvuoteen 2017 asti Kääriä julkaisi musaa omakustanteisesti ja sit Mons Records tarttu artistiin. Kuulemma parikin levyyhtiöä oli jo siinä kohtaa kiinnostuneita. Debyyttialbumi Fantastista julkaistiin 2020. Levyyhtiö oli pyytänyt levyä ja Kääriä oli itekin valmis julkaisee sen. Tolle levylle pyrittiin tuomaan mahdollisimman paljon erilaisia soundeja, mut silti tietty yhtenäisyys. Ja Kääriä kertokin mulle, että se voi olla haaste siinä, kun musiikki on niin monenlaista tai monesta tyylistä ammentavaa, että joskus se yhtenäisyyden löytäminen voi olla hankalaa. 2020 Kääriä oli muuten myös mukana Yle X:n läpimurtolistauksessa, johon meidän musiikkitoimitus, ja myöskin mukaan lukien, valitsee kiinnostavia uusia nousevia artisteja. Jo debyyttisinkusta asti Kääriä on tehnyt ihan omaa juttua. Vaikea verrata mihinkään, vaikea asettaa mihinkään lokeroon. Ja no miksi pitäisi? Kääriä rakastaa rikkoa rajoja ja testailla uutta. Oma juttu löytyi itse asiassa vähän silleen sattumalta. Ekaksi oli enemmän perinteistä räppiä, poppia. Mut sit Kääriä vähän pelleili ja karju mikkiin. Niinkä sit kuulosti yllättävän hyvältä. Ja musaa tuli lisää aggressiivisuutta. Sitten löytyi myös signature-tyyli, eli pottatukka. Omanlaisesta musasta ja tyylistä syntyi sit Kääriä. Ja huumorista. Huumori on ehdottomasti tärkeä osa Kääriä, joka on tietyllä tapaa hahmo, mutta samalla myös ikään kuin sen arki-Jeren toinen puoli. Eli Kääriä on esimerkiksi sanonut, ettei halua ikään kuin jotenkin silleen vaikka seistä vähemmän omien sanotusten takana, koska hei, tässä nyt on tämmönen hahmo niitä esittämässä. Kääriä nimi muuten tulee kaveriporukon läpästä ja viittaa rahan käärimiseen uhkapeleissä, mikä muuten olikin alkuun usein Kääriän biiseissä mukana aiheena. Paidaton riehuja lisänimi, joka on myös Kääriän biisin nimi, tuli silleen ihan käytännön syistä. Kääriällä oli alkuun silleen kauluspaitaa ja pikkutakkia keikoilla päällä, mutta ne rupes kuumuuden takia ahistaa, joten hän halusi ottaa ne pois. Ja sit ruvettiin kelaa, että hei, toihan voisi olla silleen juttu, että aloitetaan keikka takki päällä ja sit se lähtee pois. Paidattomaksi riehujaksi Kääriää kutsui ekana urheilutoimittaja Esko Seppänen. Kääriä on huumorimiehiä. Ja myös siis mega hauska. Kaikki Kääriän some-content esimerkiksi on upeata. Poika rupee Kääriäksi alkaa möykkäämään, on se maailma sen verran kova.
Kääriä ei lähtisi kuvailemaan omaa musiikkiaan silleen huumorimusiikiksi, mutta se huumori tai hauskuus on siinä läsnä. Kääriä tekee hommaa täysillä, tosissaan, mut pilkes silmäkulmassa. Tää Kääriä kokonaisuus, eli että on ihan oma tie musiikissa, hauska hahmo, huumori ja silleen symppis tyyppi siellä kaiken takana muodostaa tosi pidettävän kokonaisuuden, mikä nyt päästiin todistaa UMK:ssa. Kun Cha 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 oli valmis, Kääriä ties, että on UMK:n aika. Helmikuussa 2022, eli vuosi ennen itse kisaa, Kääriä päätti mukaan hakemisesta. Cha Cha Chan eka versio oli just tullut valmiiksi tuottajien Aleksi Nurmen ja Kiron kanssa Jyväskylässä pienessä asunnossa. Kääriä arveli, että tää biisi iskee suomalaisiin, koska Suomi on bilekansaa, raskaan musiikin kansaa ja poppikansaa, ja Cha Cha Chassa yhdistyy tää kaikki. No Kääriä kiinnosti ja innosti ihmisiä jo siinä kohtaa, kun artistit julkaistiin, ja sitten kun biisit tuli ulos, niin koko homma räjähti. Valtava hype ja innostus ja kannustus. Okei, toisaalta heti julkaisun jälkeen Kääriä joutui myös vastaan plagiointisyytöksiin, koska monien mielestä Cha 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 muistutti saksalaisen Electric Callboyn We Got The Moves -biisiä, missä videolla bändillä on vielä pottatukatkin. No Kääriä on sitä mieltä, että ne biisit on silleen samankaltaisia NS-musa-genren sisällä, mutta niin on monissa muissakin musatyyleissä. Ja tästä plagiointikohusta Kääriä on oikeastaan vaan mielissään, koska hei, ilmasta mainosta ja palstatilaa. Cha Cha Chan kohdalla on myös puhuttu suomalaisten suhtautumisesta bailumusaan, eli siis biiseihin, jotka kannustaa juhliin ja käyttää alkoholia. Cha Cha Chassa pinakoladat ja rata kiinnostaa ja vapauttaa tarinan hahmon. Romantisoiko tää biisi alkoholin käyttöä vai onko se vaan näkökulma suomalaisesta kulttuurista? Entä onks bilebiisit tarpeellisia breikkejä arjesta? No Kääriän mukaan tämän biisin alkoholimyönteisyydestä on ensinnäkin tullut paljon kritiikkiä, mutta hän huomauttaa, että biisillä ei yritetä boostaa jengiä juopottelemaan, vaan se on rakennettu sen ympärille ja siinä halutaan jopa ehkä herätellä ajattelemaan, että tarviiko sitä alkoholia aina kun lähtee juhlimaan. No mut, anyways, niinhän siinä sit kävi, että ennakkosuosikki vei UMK:n. Kääriä sai murskavoiton. Kääriä voitti sekä kansainvälisen raadin että yleisön äänet. Kääriä on seurannut Euroviisui pikkupojasta asti, Verkas ja Drutskan Dancing Lasha Tumbai on kuulemma jäänyt erityisesti mieleen, ja nyt lähtee sinne itse edustaa Suomea. Onks 2023 Kääriän vuosi? Kääriä-ilmiö Suomessa on valtava tällä hetkellä. Leviikö se tästä nyt ympäri Eurooppaa? Vähän siltä vaikuttaisi. Cha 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 nousi heti Spotifyssa globaalille viraalilistalle ja Suomi singahti viisujen voittajaveikkauksissa 3. Suosittu viisusivusto Viviblogs äänesti Kääriän tämän vuoden biiseistä, jotka on julkaistu 1. Kääriän kohdalla uskotaan siis oikeasti jopa viisuvoittoon, mut salee vähintäänkin tosi korkeaseen sijoitukseen. No mitkä Kääriän fiilikset on nyt tästä kaikesta? No moi Kääriä! Hei! No miksi sä uskot, että sä voitit? Ehkä se erottu vaan oikeesti tuolta. Ja mun mielestä me saatiin, jos katsoo muita esityksiä, niin kyllä mun mielestä kaikilla oli hyvät esitykset. Mutta ehkä sieltä muiden esityksistä jäi uupumaan se joku oikeesti koukku ja se isku. Silleen kaikilla oli tosi omanlaiset ja oman näköisensä. Eikä voi olla silleen, että kaikki on kääriöitä siellä lavalla, tiedätkö, että ei se maailma toimi. Mieti, kun kaikki vetäisi tämmöistä kääriämeininkiä, tai se aivan hulluja huone koko maailma, mutta ehkä se, että se vaan erottu oikeesti sieltä, että ei ollut kyse vaan, että on oudon näköinen tyyppi ja sit vedetään biisi, vaan kun sit se kaikki, miten se vedettiinkin, oli outoa, possujunat siellä ja kaikki tommoset, niin ehkä näin. Niinpä, jep. Ja kyllähän se niinku silleen biisi erottui jo heti, kun pelkät biisitkin tuli. Niin, kyllä. Niinku, jep. No aikamoista on se, että sun kohdalla on nyt puhuttu silleen mahdollisesta viisuvoitosta myös. Vaikka saman tien kun biisi julkaistiin, niin Suomihan singahti tosi korkealle siellä vedonlyöntistatseissa ja nyt taas korkeammalle voiton jälkeen näin, niin tuleeko sul siitä jotain silleen ekstra paineita, mitä sä ylipäänsä kelaat siitä, että on jopa puhuttu niin kuin viisuvoitosta? Onhan toi vähän niinku, että nyt toi niinku, jos miettii UMK:ta, niin mä olin niinku ihan Kääriä. Niinku tiiäksä, että mä olin edustaa Kääriää periaatteessa siellä. Ja nyt mä menen edustaa Suomea. Niin, totta. Periaatteessa. Mä otan vähän niinku koko ne 100 000 ihmiset mun reppuselkää ja mä lähden tiiäksä tonne mereen yli Liverpooliin, vai onko siinä edes merta välissä? On. En tiedä mihin Havaille poika vetos, eksy väärää paikkaa. Niin mutta mä koitan silti olla ajattelematta taas tätä tämmöstä ennakkosuosikkia-asetelmaa, koska mä poistin sen ajatuksen myös tässä UMK:ssa, että mä yritän jatkaa vaan samaa
samaa linjaa ja koittaa niinku olla ajattelematta sitä, että ollaan jotain suosikkeja tai nyt mun täytyy voittaa, tiedätkö, koska pitää mennä vaan hyvällä meiningillä ja tehdä parhaansa ja voittamahan mä lähden. Et kyllä nyt mennään tuohon skabaa täysin ja kaikki ylimääräinen periaatteessa mielestä pois tai pääkopan sisältä pois ja keskitytään olennaiseen. No mitä sä luulet, että mikä on sun silleen isoin haaste tässä koko jutussa, Euroviisuihin menemisessä? No varmaan yksi asia on totta kai nyt kun tuli tää niinku pamahti niin isoksi, niin se vähän, että niinku, miten pääkoppa kestää kaiken tämän niinku vaikka julkisuushomman, että kun revitään joka asiasta, niin mä sanoisin, että se. Olisitko vuosi sitten ajatellut, että yhtäkkiä, tai siis nyt niinku oikeastaan kaikki Suomessa tietää sut? En sillä mittakaavalla. Kyllä mulla oli niinku ajatus siitä, että nyt saadaan niinku uusi boosti tälle Kääriä-hommalle ja jengi alkaa löytää tätä, mutta tää nyt oli, tätä en ollut kirjoittanut sinne vihkoon, että näin se. Manifestointilistalle. Niin, ei ollut. Että kyllä tää tuli suurena yllätyksenä, vaikka voitto itsessään ei tullut suurena yllätyksenä. Joo, jep. No minkä takia ylipäänsä sun mielestä Kääriä vetoaa ihmisiä? Mulla ajatus on sellainen, että varsinkin niinku, ehkä se mun tyyli, semmonen, että mä en ota niin vakavasti asioita ja osaan nauraa itselleni ja muutenkin silleen itseni mielestä olen jalat maassa oleva henkilö, ainakin toistaiseksi, katsotaan sitten Euroviisuvoiton jälkeen, että meikä vetelee tuolla niin mä veikkaan, että tossa on ainakin sellaisia asioita ja varmaan myös se ulkoinen habitus, tää pottatukka ja sitten kaikki noi niinku puvut, mitä on ollut tuossa esityksessä ja mä uskon, että niissä on se soossi, silleen mistä ihmiset tykkää. Ja varmaan se musa myös. Niin, sekin. Joo, joo, sekin on vielä tuossa mukana, niin varmaan sekin. No, oisko sulla jotain kivaa semmoista eksklusiivista pikku tiedon jyvää, minkä sä voisit jakaa tässä, mitä kukaan muu ei vielä tiedä? Mä yritän eka hakea sen tuolta niinku Yes. UMK-mestoilta. Aina kun menin takaisin hotellihuoneeseen, niin mulla oli yksi semmonen rentoutumiskeino ja mä katsoin semmoista sarjaa kuin Säpinää kannen alla. Mikä on Säpinää kannen? Se on semmosia luksusjahteja, missä on niinku, se on sarja niistä työntekijöistä. Ja niillä on säpinää. Tää nyt tosta tuli mieleen vaan, kun miettii tuota meidän juttua. Tää voisi olla, että Katri ja Kääriä. Säpinää pöydän alla. Yes. YKK! Ai!